Terve vain. Täällä kuvataan videota. Niin tehdään. Nyt soitamme laulajalle, joka on myöhässä VR:n takia. Täällä meidän äänityskoppi. Me ollaan vähän punk-bändi, niin me ei tarvita mitään virettä. Tunti mennyt. Miten sä laitoit tän kiinni? Mies. Tuottajamme. Rytmimuna, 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 Ollaan Heippinen roskisuori. Kana. Mikä Steve? Et tämmöstä. Laitet kauan. Voihan sitä leikkiä. Meen kauppaan. Olen kuollut. Voi voi. Hei, me kuvataan Ninnivesvaalin musavideota. Lol, joku musavideo. Tuo on kebab. Ei tää mistä tule kebab. Ei tästä oo kyllä nyt yhtään mitään. Myöhemmin. Toiset tää keskittyy tää hommiin, toiset tekee laskumaria. Hiljaa. Hei. Kuulisitte te muistatte mitä me soitetaan? Onks me niinku ainut joka on käärtynyt tämän biisin pituudestaan silleen oikeesti? Niin. Jee! Hei hei. When my soul went cry. Se pisti sen midi-raidalle. Mitä ihme? Mitä jotain laivaalta, joka pitää... Mitä me nyt äänitetään? Stemmoja. Ja oikein niin mental break. Okei! Pojat, sit ruvetaan vetää. Minkä mä laitan? Aika äijä. Keltainen meni. Oliko se mulla? Hei, mä unohdettiin ottaa kuvia ruuista. Takavuoteen huippujen, tiedätkö aina vaan. Ja Pokemoni. Oli huono podcasti. Eikä mä käymään siellä.